vuorikin jälkeen. Siinä on saatu ja sieltä Antti tulee ja katsotaan, mikä on pohja-aika lähtevät kisaamaan. Siinä täytyy katsoa, ettei tule niin vauhdilla, ettei laitelle tuonne. Juha 10.90, 10 seconds, 90, Juha Matti, Luola. Australia poika sanotaan jottapuolella, Toija näin ollen vielä edelleen voimamies lajissa otella. Ja nyt otetaan sitten muutama 100 sekuntia vuorikin jälkeen.